että se on tämmönen kurvisen Timon saappa, että pitäis vaihtaa pohjat ja korot. Tää on ilmeisesti 4-2 koko. Tai voi lesti valmiiks, mä lyön tän lestittä kengän. Näin. Nyt tulee aika hienosti heti ryhtiä. Ja... Niin, aika kulunut tää korku, kun pitäis kiilata, niin mä otan tän kokonaan veke. Meidän on helpompi vaihtaa koko korku, kun kiilata sitä. Tän jälkeen mä täppään nää naulan päät pois, ettei tuu kipinää. Joo, tässä on nää vanhat tikit, mitkä näin, niin ne pitää ajaa pois siitä. Jotta mä saan purettua tän pohjaa, se on niin tiukas ajais. Nää on usein niin hiton tiukassa, että ne joutuu välillä lämmittämään. Tääkin on sillä rajalla, että saa. Täytyy panna lämpeämmän. Joo, tää on kyllä pirun tiukas. Miten ne jenkit aina sanoo, että älä tee tätä kotona? Prässätään kiinni nyt pohja. Matti korjaamossa, jo tää on niinku kengän tekopuolen puristin ja siellä pitää olla lesti sisällä. Puristaa sen pohjan. No niin. Sen jälkeen mä neulon pohjaneulomakoneella. Vedettiin nyt ommelti pohja kiinni ja nyt tämän jälkeen istuttaa korko siihen. Niin, voidaan ottaa tää lesti pois täältä, että saadaan korko kiinni. Vanhat pätkälakut pois. Uudet tilat. Okei, no pannaas korko kiinni. Maalataan ne pohjat sitten. Vesiohenteista maalia. Tässähän on
oikeastaan hyvä esimerkki tämä koko projekti, että tässä on korjattu, että aika harvinaista, että tekijä korjaa. Pannaan vielä saaparasvat pintaan. Tämä olisi hyvä, jos sen antaisi vähän imeyttä. Täällä kyllä saadaan ihan huippukorjauksia tehtyä. Periaatteessa pystytään purkamaan koko kenkä ja kasaamaan uudelleen. Se vaatii silloin, että täytyy olla kaavat ja lestit. Tässä meillä meni nyt vähän toista tuntia, kun me